Tervetuloa tähän loppuhuipentumaan. Kentällä nähtiin tänä päivänä mun mielestä semmoisen vastustajana tasalaatuisin joukku, että oli tasaisen varmaa suorittamista sisällä ja ulkona, ja se näkyy myös tilastosta, 23 kolmostilannetta ja 50 kärkkäriä ja annettuja juoksuja 1. Aloitetaan voittajajoukkueesta. Mika, oliko tämä teidän tyypillinen tai tavoiteltu peli, tai onnistuitteko tai jäikö hampaanko? Ulkopeli onnistui ihan hyvin, mutta sisäpelissä tuli ainakin 3-4 kertaa, niin tapahtui jotain ja lämittiin 2 paloa kerralla, ja se on aika hankala noissa jaksoissa, että 4 vuoroa yhdellä lyönnä tehdään, tai 4 lyönnällä 8 paloa, niin ne oli vähän sellaisia pikkusen huonoja juttuja, mutta muuten ihan ok. Ulkopeli hyvä, sisäpelissä jäi itse osalta ainakin niin kuin vähän parannettava tai aika paljonkin parannettavaa, mutta tilannetta saatiin kuitenkin senkin jälkeen vielä kingerettyä ja kangereltua, että ihan ok, mutta sillä tavalla. Erno, vastaavasti sulle, miltä se tuntui pelata tämmöistä sotainko tasaisen varmaa jäätävää peliä pelannutta joukkoita vastaan? Oliko tämä tiedossa vai tuliko yllätyksenä tai olitteko varautunut tai mikä on näin jälkikäteen, onnistuitteko tai epäonnistuitteko? No ei yllättänyt. Kyllä me tiedettiin ennakkoon, että sarjan paras joukko on vastassa ja ehdottomasti sarjan paras ulkopelijoukko. Ja nuo lukemat 1 tehty, 7-3 tilannetta, niin ei nyt suinkaan pelkästään ole meidän huonoutta. Että kyllä siellä laatujoukkue oli niin kuin vastassa. Toki se harmittaa, että keskiosumia ei kyllä saatu varmaan 10 tuohon peliin yhteensäkään lyötyä koko joukkueena. Että kyllä niin kuin paremmin oli tarkoitus haastaa. Sitten taas niin kuin ulkopelissä niin tuo etenemisvoima, mikä Mansella tuossa on, niin se näkyy siinä, että jouduttiin paljon takatilanteeseen. Ja tietyt jutut siinä puolustamisessa onnistukin hetkittäin, mutta vähän sitten nukaheltiin ja annettiin siimaa siinä, että ei tämmöistä joukkuetta vastaan kyllä ole niin kuin varaa yhtään tehdä virheitä, ja jonkun verran tehtiin. Toki niin, että lähtökohdat tuossa nyt oli vähän haastavat, mutta Antti pelasi ihan loistavasti tuossa lukkarina, ja sillä lailla niin kuin muutokset ei näkynyt, mutta ehkä se kokonaisuus jäi nyt sitten tänään kyllä piippuun. Taneli, tuttu kenttä Yliviskassa ja nyt Tampereen joukkueessa, ja sisäpeli hyvä, 2 lyötyä, 1 tuotu. Ulkopeli aika lailla näytti, että aika hyvin rytmitit sitä ja kaikki tämmöiset pienet ja pienet väärät ja muut onnistuja. Mitä itse omasta pelistä? No ei, tuossa nyt aloitettiin ulkopelistä tuo ottelu ja sitten saatiin piettyä siinä vastustaja nollilla. Ja sitten omassa sisävuorossa lyötiin se 3 pinnaa siitä ja itsekin sai avattua heti pelin sillä pinnalla, niin se oli sen jälkeen helppoa jatkaa siitä. Ja meillähän koko kauan ollut tuo ulkopeli eri omasta, niin se on helppoa siinä lautasenkin äärellä olla, kun tietää, että siellä on monta hyvää miestä sitten kentällä kanssa. Niin. 7-3 tilannetta, niin kertoo, että ei ainakaan huonosti pelattu ulkona. Antti, pikakomennuksella lautasen äärelle ja heti VIP-tilansa. Mikä oli oma tuntuma? Ainakin noin sivusta kahtoen ei ainakaan niin osan odottaa, että paremmin olisi mennyt, mutta tämä tarvinnut mennä, että siitä ei jäänyt kiinni, mikä oli oma. No eihän se nyt ihan putkeen se peli mennyt. Se vähän lähti vaikeasti, oli perosia mahassa. Että aika paljon jäi vielä parannettua tuohon, jos sattuu vielä lukkarina pelaamaan, mutta sillä lailla ei mitään ihmeitä. No, tuomaristolla
ei isompia, joskus kotipesässä kuulu pientä napinaa syöttötuomarin kanssa jostakin asioista, oliko linja, syöttökorkeus linjaisella näkemyksellä tai muuta, mutta muuten oli tuomaritten oma näkemys tämän päivän pelistä. Ei, mulla onkaan mitään ihmeellistä jäänyt vielä. Eipä juurikaan. Saatosta, vaikka täällä ei vammoista saa puhua, mutta kysyin nyt kuitenkin, kun kuulin tuossa, että väkilisjanteen vierestä joku jänne oli vissiin napsahtanut ihan oliko poikkeasti, niin itse arvelin, että pystyisi pelaamaan tässä kuitenkin kohtuullisen piaankin, mikä on ennuste, että... No joo, toivottavasti pystyy vielä pelaamaan, että tuossa nyt Majavan Ville otti osumaan vähän tuolla pöytyöllä ja Aatu sitten eilen reeneissä, että tilanne on kuitenkin se, että molempien kohdalla niin päivien sijaan puhutaan viikoista, että niin meillä on nyt onneksi ottelutahti varsin rauhallinen, että montaako peliä se sitten tarkoittaa, niin sitä en lähde ennustamaan, mutta tämä nyt tuli aika nopeasti tämä peli ja nyt sitten viikko on meillä tässä taukoa, että sitten tulee tosi iso peli Kuopiota vastaan, niin siihen mennessä meidän pitää niin sitten miettiä, että miten tätä hommaa tästä sitä peliä kohti viiä. Kiitoksia. Joo. Kiitos. Jos ei kellään muuta, niin otako tuomareille hyviä pelejä ja vastustajille menestystä ainakin huomenna pojat sen kanssa. Kiitos.